Me mallinnetaan supertietokoneella, miten ulos hengitetyt tai yskityt aerosolipartikkelit voisi levitä ilmassa ilmavirtauksien mukana. Ja jotkut näistä aerosoleista voisi pitää sisällään viruksia. Alustava tulos meillä on ollut se, että kun ihminen esimerkiksi puhuu jatkuvasti vähänkin pidemmän ajan, niin tämä aerosolipilvi alkaa täyttää tämän tilan, missä nämä ihmiset on. Ja tämä on hyvin samantyyppinen ongelma kuin esimerkiksi tupakan savun leviäminen jossakin tilassa. Joka päivä me opitaan lisää tämän viruksen tarttumisesta, vaikkapa hengitettäessä niitä tai huonon käsihygienian johdosta. Eli muistutetaan teitä, että tapaamisten välttäminen ehkäisee tehokkaasti tartuntojen todennäköisyyksiä. Hyvää vappua kaikille!